Hyvät ystävät, vaippaikäiset, kotihoidon optimoinnin tädit sekä Kimmo. Kerron teille nyt tarinan miehestä nimeltä Jaakko-Matti Antikainen. Miehestä, josta käytän jatkossa yksinkertaisesti lyhennettä JMA. Kuten osa teistä varmasti muistaakin, edellisellä kerralla vieraillessamme JMAn luona menetti hän molemmat pottuvarpaansa ja sitä myötä kävelykykynsä. Ilomielisenä miehenä tunnettu JMA ei tästä kuitenkaan lannistunut, vaan konttaili menemään kuin lapuolaiset juhannusyönä. Vaikka konttaaminen itsessään ei JMAta haitannut, polvissa lisääntyvä kivistely ja mustelmat sen sijaan haittasi. Niinpä hän päätti hankkia isovarvasproteesit ja saada kävelykykynsä takaisin. Huolimatta siitä, että JMA asui umpikorvessa olevassa maakuopassa, oli hän moderni mies ja hänellä oli kaikki mukavuudet internetistä sähköhammasharjaan. Internetin hakukonepalvelun hän kirjoittikin isovarvasproteesi.fi. Auenneelle sivustolle siirryttyään JMA kauhistui. Isovarvasproteesien hinnat alkaen mallitkin lähentelivät 3 000 euroa, eikä hänen tilillään ollut kuin 4,17 €. Tämäkään ei saanut JMAta lannistumaan, vaan hän lähetti isovarvasproteesi.fi-sivuston yhteydenottolomakkeen kautta viestin, että saisiko hän 2 isovarvasproteesia yhteishintaan 4,17 €. Tyytyväisenä omaan ongelmanratkaisukykyynsä hän klikkasi sähköpostinsa auki ja jäi odottelemaan vastausta. Samalla hänen huomionsa kiinnittyi erääseen toiseen hänelle saapuneeseen sähköpostiviestiin. Prinssi haluaa lahjoittaa 50 miljoonaa euroa 4 000 euroa vastaan. Turkasen tomppeli, tuumaili JMA. Hänhän tekee isot tappiot. Onpa hienoa olla itse tällainen finanssinero. JMA tarttui puhelimeen ja soitti setäpuolelleen, joka suorastaan kylpi rahassa. Hei Step-unk, viittiks heittää 4 dona? Mikäpäs siinä? Vastasi setäpuoli ja teki tilisiirron heti. JMA välitti rahat saman tien eteenpäin ja jäi odottelemaan 50 miljoonaansa. No eihän noita rahoja tietenkään ikinä kuulunut, mistä ilomielisenä miehenä tunnettu JMA muuttui ensin surumieliseksi mieheksi, minkä jälkeen hän muuttui raivomieliseksi mieheksi. Asiaa tutkittuaan hänelle selvisi, että nyt hän on joutunut huijauksen uhriksi. Eikä hän ikinä tulisi näkemään tuota 50 miljoonaa, saatika setäpuoleltaan lainaamaansa 4 000 euroa. Tämähän ei Antikaisen Jaakko-Matin pirtaan sopinut. Hän tutki asiaa vielä hieman lisää, ja hänelle selvisi, että moista harrastaa eritoten Nigerian prinssi. Niinpä hän päätyykin lainaamaan setäpuoleltaan Nigerian matkan verran lisää rahaa. Hän menisi hakemaan omansa pois. Kyllähän prinssillä rahaa täytyy olla. Miksi hän ylipäänsä edes huijaa ihmisiä? Laskeuduttuaan Lagosiin hän konttasi hakemaan matkatavaransa, konttasi vuokraamaan jeepin ja lähti kiertelemään pitkin poikin kaupunkia. Prinssillä on taatusti komea lukaali. Oikea palatsi, eikä sitä voi olla vaikeaa löytää, järkeili JMA. Eipä aikaakaan, kun hän näki suuren ja komean rakennuksen. Mikä parasta, rakennuksen päällä oli suuri neontaulu, missä luki Prince-tribuutti 1900. Haha, selvisipä siis prinssin sukunimi ja kotiintuloaika, iloitsi JMA. Ja mikä parasta, siinä aivan vieressä oli poliisiasema. He auttaisivat varmasti prinssin nalkkiin saamisessa. Poliisiaseman tiskillä JMA kertoi asiansa 2 konstaapelille ja tyytyväisenä alkoi siirtymään sen komean rakennuksen viereen seuraamaan, kun poliisit nappaisivat prinssin. Sen sijaan konstaapelit vilkuilivat toisiaan ja yksissä tuumin totesivat, että eiköhän laiteta tuo konttaava huru-ukkeli koppiin huilimaan hetkeksi. Hämillään tilanteesta JMA ei voinut muuta kuin totella konstaapelien käskyjä. JMA kannettiin karuun selliin, vaikka olisi mieluummin mennyt vaikka karuselliin. Ainakin täällä saa syödäkseen, totesi JMA, kun karun sellin teräksisen oven alareunassa oleva luukku aukaistiin ja sisään työnnettiin tarjotin. Ja olihan muuten erikoista ruokaa. JMA ei ollut koskaan nähnyt niin erikoista ruokaa, mutta sen hän äkkäsi melko nopeasti, että nuo 2, mitä lie hedelmää tai vihannesta onkaan,
olivat kuin identtiset kopiot hänen hauen vatsaansa joutuneista pottuvarpaista. Jälleen J.M.:lla välähti. Hän repäisi paidastansa kangassuikaleita. Karun sellin nurkasta hän keräsi hämähäkin seittiä ja silmäkulmastaan hän pyyhkäisi rääm. Näistä aineksista valmistui liimaa, aivan kuten Aili Muorio lapsuudessa opetti. Tuolla liimalla hän kiinnitti nuo ihmeelliset hedelmät tai vihannekset tai mitä lie olivatkaan, niihin kohtiin, missä hänen hauen vatsaansa joutuneet pottuvarpaat olivat aikanaan sijainneet. Tyytyväisenä aikaansaannokseensa J.M.A. otti torkut. Hän oli aina tavannut ottaa torkut suuren voiton jälkeen. Ja kerta kaikkiaan, mikä oli suurempi voitto kuin tämä? Torkulta herättyään J.M.A. kokeili, miten kävely onnistuisi uusilla pottuvarpailla. Eikä hän pystynyt nimeämään mitään eroa alkuperäisiin, hauen vatsaan joutuneisiin pottuvarpaisiinsa. J.M.A.n tanssahdellessa onnellisena hän ei huomannut, kuinka 2 konstaapelia kurkki häntä ovisilmästä. Onpa erikoinen vaikutus meidän karulla sellillä. Mies tuli konttaamalla vain pari tuntia sitten ja nyt jo laittaa jalalla koreasti. Eiköhän päästetä urpomatkoihinsa. J.M.A.n päästyä vapauteen lyhyestä vankeudestaan oli hän niin tyytyväinen uusiin pottuvarpaisiinsa, että tyystin unohti koko episodin prinssin ja menetettyjen rahojen kanssa. Niinpä hän suuntasi suoraan lentokentälle ja kotiin. Koto-Suomessa Rengonharjun lentokentällä oli häntä vastassa setäpuoli, joka alkoi vaatia lainaamiaan rahoja takaisin. Koska J.M.A.lla ei ollut mitään rahoja antaa, sopivat he järjestelystä, missä J.M.A. toimisi sisäkkönä setäpuolensa kotona, kunnes rahat olisi maksettu takaisin. Kumpa vain J.M.A. muistaisi varoa sitä pyykkikonetta, mihin jää helposti jumiin. Mikään tässä järjestelyssä ei J.M.A.ta haitannut. Olihan hän ottanut askeleen ylöspäin evoluution portailla ja siirtyi konttaamisesta kävelyyn. Tarinan opetus on se, että kävelykykysi on tärkeämpää kuin mikään raha maailmassa.